Hyvää huomenta, rakas katsoja siellä. Hyvää maanantaita, maton maanantaita. Lumista pakkas päivää on siis, joo. Ei siinä mitään, hölökkäilytyssä sujuu oikein hyvin. Tästä se viikko alkaa. Tuossa on semmonen, jos vähän filosofoi, että sä ehkä vapaata ajatuksen virtaakin ja ihan semmosesta jopa Raamatun kohdasta. Miten se nyt meni? Mä en muista ikinä niin kuin laulun sanoja enkä mitään niin kuin sanaa tarkasti, vaan siis että eläkkä kantako huolta huomisesta. Se kyllä kantaa itse huolen itsestä ja joka päivä omat murheet on. Eikö ole hienosti sanottu. Mut siis pointti kuitenkin niinku. Niin tota, näinhän se niinku on. Näinhän se niinku on, että kaikki sitten tämmönen vastoinkäyminen ja murhekin, niin sillä on tarkoituksessa. Niinku itellä ei oo ollut tässä aika paljon viimeisen vuoden reilun aikana. Mutta kaikella on tarkoitus ja en minä varmaan tässä olisi höpöttämässä. Siis niin kuin ylipäätänsä tekisi videota. Mutta kyllä tullaan aina mietitty, että miksi minä näitä olen alkanut tekemään, mutta tämä on ollut sellaista itseterapiaa. Sitten jollekin voi olla välillä vähän viihettä. Ja jos vaikka jollekin se yksi sanakin joskus on tuonut jotakin iloa tai jopa sitä vähän semmoista vastustusta. Se vasta toimiikin, että on kenties niinku herättänyt jotakin. Ei pidä aina ajatella sitä mukavuutta vai. Vieläkö se käy? Niinku, että siinä kaikella vastustuksella on oma tehtävänsä. Muovaa meitä ja vahvistaa. Ja minä olen ainakin itse vahvistunut hyvin paljon. Ja se, niin kuin se voima rupeaa löytyä sitten itsestä, että sinäkin siellä ja minä, missä kaikissa on suunnaton voima, kun sitä ei anneta pois. Pelon ja ahdistuksen ja kaiken häppeen muodossa tuonne ulos. Että semmoista. Ja tosiaan sitten sekin, että mistä se tulloo näitä huolia ja murheita ja vastoinkäymisiä, että mistä se kärsimys tulloo, niin sitä suurempi se, tässä vähän lueskellut ja pohdiskellut, niin kärsimys muodostuu siitä, mitä enemmän sitä vastustetta. Voisiko se olla näin? Kyllähän se niinku jalat alta on lyönyt itsellä ihan totaalisesti. Mutta se ei sillä niinku merkitystä monesti kaattuu, vaan monesti noussut. Ja niinku just se, että mitä enemmän sä vastustat sitä vastoinkäymistä, siitä tullaan enemmän kärsimystä. Tässä tullaan just näihin asioihin, että kun nekin pitäisi ottaa kiitollisuudella oikeastaan vastaan. Niin hullulta kuin se kuulostaakin. Ja ottaa opikseen ja kasvaa. Kaikella on tarkoitus. Mä en niin kuin henkilökohtaisesti itse enää usko mihinkään sattumaan. Oikeastaan pienimmässäkään asiassa. Tääkin voi kuulostaa vähän. Se pitää vaan tiettyjä asioita tajuta ja hoksata. Ja ihan pienimmilläkin yksityiskohdalla voi olla joskus hyvin merkitsevä tarkoitus ja kauaskantoinen seuraus. Hyvässä kuin pahassa. Ja tästä tullaan siihen, että mikä on hyväksi ja mikä on pahaksi. Sitä ei voi tietää. Heti aina. Itsekin uskon. Ja pitää uskoa. Kaikki kääntyy parhain päin, koska silläkin keinoin se todennäköisesti se asia on, että niin kuin sanassa on voima ja ajatus on, niin kuin, että mitä sä ajatteletkin ja sanot, niin se todennäköisesti rupeaa todellisuudeksi muuttumaan. Mä oon huomannut itse sen viime vuosina tässä ja siis sanottaa vaikka, että maalataan piruja seinille, niin nekin toteutuu saattaa. Kun mennään kvanttifysiikkaan ja kaikkeen. Siellä on tutkittu asioita ja kaikkea. Ja niin kuin, että
tää menee nyt aika korkealle lentoiseksi, enkä mä itsekään ymmärrä paljon mitään, mutta kun se maailma voi ruveta rakentumaan niin kuin oikeasti sillä keinoin. Pienistä yksityiskohdista myötä, miten sä uskot. Siihen liittyy sitten kaikki kiitollisuus, uskominen niihin asioihin. Kyllähän sä tiedät. Kyllähän sä tiedät omasta elämästäkin. Niin kuin just se, että jos sä ajattelet, että ne on paska, niin sitä saa mitä tilaa. Siksi pitäisi itselle sanoakin, usko itseensä. Ja sanoa niitä asioita, vaikka että olen iloinen yksinkertaisesti tässä hetkessä. Ei sinne, tai voi sitä harjoitella sitä tulevaisuunkin ajattelemista, mutta tämmönen on vaikka positiivinen ja iloinen. Hoet sitä omassa päässä, se rupee ollekin ehkä todellisuutta. Pikku hiljaa. Joo, mutta minä itse uskon hyviin asioihin ja mitä tulee. Ja on tosiaan kiitollinen niistä jo etukäteen, niin kuin Sami Minkkinenkin on puhunut. Näin se on. Annapas mä käännyn tuonne. Paljon tää on jo 6 minuuttia. Mutta lueskelkaa ja hakekaa tietoa. Ja näitä on ihan niin kuin hyvä miettiä näitä asioita. Aamulla tuntuu, että tää on hyvä päivä, mutta kyllä tästä nyt taittaa tulla parempi päivä. Silleen. Uskokaa itseänne, uskokaa tulevaisuuteen. Hyvää tapahtuu. Niin sitten kun uskoo niin, niin tapahtuukin hyvää. Eihän se paha katsoa maailmasta sillä keinoin, mutta tavallaan katoaa. Ja mikä painoarvo asioille annettaa sitten. Mutta hyvää ja pahaa. Ne on vähän niin kuin yksi ja sama asia oikeastaan. Sitten taas kun mennään tarpeeksi pitkälle. Jing ja jang ja kultainen keskitie ja kohtuus kaikessa ja niin kuin kaiken näköisessä lääkennessä ja luonnonlääkennessä ja ihan missä vaan, että miten se meni, että lääkkeen ja myrkyn väli on oksettava siinä annostuksessa. Joissakin aineissa terapeuttinen leveys on hyvin kapea. Näin. Mutta olisikohan tässä nyt tämmöstä ajatuksen virtaa, en tiedä, oliko siinä järkeä hirveästi, mutta onpahan nyt sanottu. Tämmöstä niinku halusi minusta tulla ulos. Miksi ja mistä tämä ajatus kumpusi, en tiedä aina. En tiedä lähtisikö. Aina fiilispohjalta mennään. Ehkä siinä voi olla tosiaan jollekin, vaikka joku sattuu kahtoo tämä vaikka vuoden päästä, niin voi olla joku lohdullinen sana tai kenties karvat pystyyn nostattava olo tulla ja vastustus, mutta se voi herättää ajatuksia, jotka vievät eteenpäin. Se on kohdattava se epämukavuuskin. Se vasta kasvattavaa onkin. Joo, mutta ei muuta kuin rauhaa rakkautta ja siunausta. Iloa päivääsi ja viikkoosi. Joo, ja sitten vielä sanon vielä loppuun tuon, että se, mitä sinä olet ja välität myös ympärille, sitä sä todennäköisesti keräät ympärille. Se on vähän niin kuin joka asiassa sille. Sä levität sitä pahuutta ympärillesi kulukkiessa, niin sä sitä veät puolleiskin. Niin. Tai entäpä olisi vain sitä parempaa juttua levittäisi. Hyvää fiilistä yrittäisi. Ei se aina helppoa. Mutta tälläkin on näin. Nyt riittää. Joo, joo. Kohta 10 minuuttia. Joo. Mutta joo. Lopetetaan. Katsellaan ensi videolla. Hei.